Moro. Hei, mä oon vaan kysynyt, että Salen mielestä kaikki haluaa olla rikkaita. Todellakin, sitä on edes turha kysyä. Hei, nyt siinä on tosi helppo chanssi. Tulkaa katsoa meidän show Studio Pasilaan 27.9. alkaen. Ja sen jälkeen, kun te olette nähnyt sen, se kestää jotain, en mä tiedä. Niin sitten olette talous, sijoituspuruja. Ja teistä tulee rikkaita. Niin kun, te ei tarvitse katsoa, kun muut tekee hynää teidän nenä edes. Te voitte tehdä sitä itse. Ja sit vaan lataatte jonkun fucking sijoitusappin puhelimeen ja laitatte jolona kaikki teidän massit stokki eli osakkeisiin. Ja sit voi vaan kysyä, että hei, kuka tekee mitään millään rakkaudella, jos on rikas. Koska jos sä oot rikas, niin sä voit vaikka flyykaa Elon Muskin kanssa fucking Marsiin. Stick it to the man, motherfucker.